Kuinka vaikeaa on ohjelmoida teollisuusrobotti syöttäen kappaleita trukkilavalta esimerkiksi sorviin? Testataan. Meillä on tässä tämmöinen pienen mittakaavan messudemo videon yhteistyökumppanilta Savon Automaatiolta. Tämän tuotteen nimi on Flexel ja tällä pitäisi homman sujua todella helposti. Eli tehdään ohjelma nyt tähän. Mistä tämä lähtee liikkeelle on se, että syötetään minkälainen kappale meillä on, mille pitäisi temppuja tehdä. Nyt meillä on tämmöisiä pyöreitä pötköjä tässä meidän kuvitteellisella trukkilavalla. Eli pyöreä, halkaisija 50 milliä ja korkeus 119. Ja sitten täältä otetaan aliohjelmia, mitkä Savon Automaatio on tehnyt meille tänne. Eli aluksi haetaan kappale lavalta, sitten viedään kappale sorville ja haetaan se pois sieltä, kun sorvi kertoo, että kappale on valmis. Ja nyt painetaan käynnistä, niin toi tunnistaa tuosta noin meidän kappaleet tuosta trukkilavalta. Mun pitää mennä vähän kauemmaksi. Tässä on tämmöinen aluesensori, minkä takia tuossa ei tarvita mitään teräsaitoja. Tää tunnistaa, jos siinä on ihminen liian lähellä. Ja aluksi se hidastaa sitä, ja sitten jos se on aivan liian lähellä, niin se pysäyttää tämän solun toiminnan, ettei sinne mene sorvari väliin, kun tungetaan kappaletta sisään. Koska tietenkin jos on iso sorvi ja painavat kappaleet, niin toi robottihan on silloin aika vahva laite, ja siellä ei sovi mitään lihasäkkejä olla välissä. No niin, ja miten se tunnistaa nuo kappaleet, niin tuolla on ylhäällä kamera, eli se tunnistaa, että se kappale on oikea halkaisija ja oikea korkeus. Toi lyhyempi kappale on erilainen, niin se ei sitä koita työntää, koska me ei ole sitä pyydetty. No niin, ja tämä meidän sorvi nyt ei ole mikään lastuovan työstön mestarinäyte, koska me ollaan messuilla tämän pienen mittakaavan demo. Mutta nyt se on siellä sorvin pakassa, se ottaa kappaleen pois sieltä ja pistää takaisin trukkilavalle ja tekee samat temput seuraavalle kappaleelle. Eli työntekijä siinä koneella osaa sitä sorvia käyttää, niin kyllä se varmasti osaa tätä robottisoluakin käyttää. Eli ei vaadita mitään suurta ja kallista koulutusta joka ikiselle sorvarille tehtaalla, vaan tähän pääsee tällä aika nopeasti kiinni tähän robotiikan ihmemaailmaan. Eli savonautomaatio.fi, sieltä löytyy lisätietoja tämmöisestä robottisolusta. Tekevät myös muita robottiintegraatioita.